Minä kerron kolme hauskaa muistoa pienenä tyttönä. Mä olin tosi semmonen iloinen. Mä muistan, kun mä huusin mun äidille niin näin, että äiti, kato, mä opin pyöräilemään. Asuin silloin Jämsänkoskella, mutta nyt mä asuin Jämsässä omillani. Mä en muista, minkä ikäinen, oliks mä 7 vai 6-vuotias silloin, kun mä opin pyöräilemään. Toisena sitten taas mä olin iloinen, kun mä olin puuhamaassa pienenä tyttönä, niin mä astin mulle pehmolelun. Se oli semmonen kissa ja mä annoin sen nimeksi Puuhis. Sitten viimeisenä mä olin on niin paljon kaikkea, joten mikä olisi semmonen kiva vanha muisto? No, sanoisinko vaikka, että kun mä sain tavata mun ulkomaalaiset, mun ulkomaalaiset pikkuserkut, mun japanilaiset ja tanskalaiset pikkuserkut, se oli mukava muisto.